Tervetuloa yleisö tänne Rapala Kalatakuun jättialtaalle. Varttitunnin aikana käyn 4 erilaista viehettä ja vähän sitä peilaan siinä, että millaisissa olosuhteissa niitä kannattaisi käyttää. Eli eihän me haukea kalastaessa niin pärjätä yhdellä uistimella ja mennään, jolla on joskus joku hauki saatu ja mennään sillä erilaisissa kalapaikoissa, vaan meillä täytyy olla vähän arsenaalia, erilaista valikoimaa käytettävissä, että pystytään valitsemaan kuhunkin paikkaan parhaiten mahdollisesti sopiva uistin. Ja näitä parhaiten mahdollisesti sopivia uistimia, niitä on ihan valtavasti. Mutta käydään muutama tuommoinen perustyyppi läpi ja aloitetaan. Ensin ajattelin, että mä olisin aloittanut tuolla X-Rap-pedolla, mutta aloitetaan sittenkin tällä X-Rap Subwalkilla. Jerkkikalastus, kun tuli Suomeen, niin mitähän siitä tuli aikaa? 15 vuotta ehkä, jotain semmoista. Niin alkoi kuulua todella kummia uutisia kalavesiltä isoista hauista. Eli se osoittautui välittömästi nimenomaan ison hauen vieheeksi. Ja siellä on paljon erilaisia jerkkejä. Osa menee vähän syvemmällä ja osa ui pinnemmassa. Ja tämä mun suosikkini on X-Rap Subwalk. Ja nimensä mukaisesti tämä on tuommoinen keijuva uistin, että se hyvin hitaasti uppoaa. Ja tällä pystyy kalastamaan todella rauhallisella rytmillä matalassa vedessä. Ja monta kertaa, kun me lähdetään varsinkin sanotaan nyt kylmässä vedessä kalastamaan, niin se hauki löytyy sieltä hyvinkin matalasta vedestä, jopa tuommoisesta alle 1,5 metristä. Ja siellä täytyy olla silloin valittavana semmoinen uistin, mitä pystyy uittamaan tuossa ohuessa vesipatsaassa. Olen sitä miettinyt monta kertaa, että mihin perustuu tuo jerkin pyytävyys ison hauen kalastuksessa. Ja yksi tekijöistä varmasti on se, että sitä pystytään uittamaan ja ehkä uitetaan tiedostamattakin aika rauhallisesti. Eli kun siinä odotetaan joka kerta, uitetaan sitten vavankärjellä tai kelauitolla, niin odotetaan vähän aikaa, että toi jerkki liukuu sivulle, niin siinä on hauella paljon aikaa ottaa uistin. Sen sijaan, että me vedettäisiin nopealla rytmillä se, niin kuin joskus valitettavasti näkee tapahtuma, kun vaappuja esimerkiksi käytetään tai erilaisia sädejä käytetään, että se rytmi on todella nopea. Pysäytyksiä, vapaata leijutusta, liukua, annetaan kalalle aikaa. Ja niin kuin huomaatte, niin tämä Subwalk tekee vähän väliä sitä, että se kääntää kylkensä 90 astetta. Ja jos siellä hauki tulee jäljestämässä, niin se on minusta erittäin hyvä ominaisuus, koska se monta kertaa houkuttelee sitten hauen lyömään siihen kiinni, kun se sivuprofiili on kunnolla tarjolla. Tämä on ennen kaikkea kylmän veden jerkki. Lämpimässä vedessä tämä on ehkä pikkasen liian rauhallisesti uitettava malli, että siihen saattaisi jonkun muun uistimen valita tai muun jerkin tai sitten ihan kokonaan muun uistimen. Ja yksi hyvä vaihtoehto on ehdottomasti Rapala X-Rap Peto. Tämä on tämmöinen niin sanottu hybridiviehe. Siinä on, jaha, tämä ei ollutkaan päällä, mistähän tämä, onko patterit loppu. Saatko vaihdettua seuraava kuvan sieltä? No niin, sieltä se löytyi. Hybridiviehe, eli tässä on muovia oleva etupää ja kumia oleva pyrstöosa, ja täällä pyrstössä on tämmöinen lapiopyrstö. Tämä on helposti vaihdettavissa. Kun tämän ostaa, niin myyntipakkauksen mukana tulee varapyrstö. Ja kumihan on semmoinen arka materiaali, että oikein huono säkä kun on, niin pyrstö menee poikki ensimmäisen hauen käsittelyssä. Mutta mun kokemusten mukaan yhdellä pyrstöllä kyllä saa kymmeniä, ellei jopa satoja haukia. Tämän uinti on nyt ihan erinäköistä verrattuna tuohon Subwalkiin. Eli tämä tulee hyvin kapeassa putkessa. Ei siis poukkoille puolelta toisille tuommoista walking the dog uintia, vaan hyvin kapeassa putkessa ui. Ja samalla siinä sekä pyrstö väpättää, vipottaa, mutta runko keinuu.
todella niin kuin monipuolinen uinti ja lämpöisessä vedessä tuommoinen vilkas, mä sanon vilkas, vaikka se meneekin suppeessa putkessa, kylkiä väläyttelevä, pyrstöä heilutteleva uinti on erittäin hyvä. Mutta kyllä täällä tulee, tämä on semmoinen all the year viehe, että täällä tulee niin kuin jäitten lähdöstä jäitten tuloa. Koko se aika täällä voi kalastaa. Ja tätä pystyy myös uittaa niin kuin tuota subwalkiakin, niin hyvin lähellä pintaa. Tämän saa uimaan ehkä sillai kikkailematta jossain 2 metrissä vielä. Mutta sitten jos pitää päästä syvemmälle, niin tätä täytyy ruveta vähän säätämään. Ja siihen on olemassa omat varaosansa. Ja mä laitan tänne nyt, niin näette, tässä X-Rapedossa tässä ei ole, oletko tuommoinen ihan tavallinen viehelenkki, tai anteeksi, nokkalenkki, mihin viehelukko laitetaan kiinni, mutta tähän on olemassa oma osansa, tämmöinen klemmaria muistuttava. Olisi tämäkin pitänyt kaivaa etukäteen esille, niin noin. Klemmaria muistuttava osa. Pistetään se tonne noin. Ja siihen me voidaan nyt rikata sitten lisäpaino tälle uistimelle. Eli, ja nämä lisäpainot, näitä on eri kokoisia. Tämä on tämmöinen multi-screw system, eli eri painoisia. Näitä on tietysti eri kokoisiakin. Ja riippuen nyt mihin syvyyteen halutaan mennä, niin vaihdetaan sitten sopiva paino. Ja tässä on 15-grammanen pää mulla nyt käytössä ja tällähän uistimen paino sitten jo kasvaa huomattavasti ja saadaan tuo paino myös tuonne keulaosastolle, jolloin se pysyy helpommin tuolla syvemmässä kun kalastetaan. Todella nopea vaihtaa, todella nopea käyttää ja säädettävyys on ehdottomasti tämän niin kuin paras puoli. Se on ihan muutama sekunti, niin tuosta on äkkiä laitettu lisää painoa tai otettu vähemmäksi sitä, riippuen siitä, että missä syvyydessä meidän pitäisi uittaa tuota meidän viehettä. Ja missä syvyydessä meidän sitten pitää uittaa sitä, niin riippuu tietenkin tuon kalastuspaikan syvyydestä. Et hauki pääsääntöisesti on aina ihan pohjassa melkein kiinni, hyvin lähellä pohjaa. Ja nyt jos meillä on vaikka 4-5 metriä vettä, se ei ole suinkaan ollenkaan huonoa hauenkalastussyvyyttä, puhumattakaan vaikka 3 metristä, niin sillä on iso ero, että saadaanko me tuo viehe kulkemaan vaikkapa 4 metrissä vai tuleeko se 1,5 metrissä, tekeekö hauki sen iskupäätöksensä. Eli mitä lähemmäksi me saadaan tämä meidän uistin tarjolle, sitä helpommin se tarjoutuu hauelle syötäväksi. Ja kun kalat on opportunisteja, ne ottaa sitä ruokaa, mikä on helpolla tarjolla, niin tämä on helpommin tarjolla kuin vähän kauempana uiva uistin. Eli valitkaa se uistin kalastuspaikan syvyyden mukaan. No, aina me ei kalasteta selkeässä avovedessä. Saattaa olla sellainen tilanne, että siellä on kasvustoa. Meillä on vaikkapa nyt sitten se 1,5 metriä vettä, erittäin hyvä hauenkalastussyvyys. Ja ahvenvitaa tai karvalehteä tai whatever, siellä voi olla niin kuin todella isoina tuppaina. Siellä täällä ehkä vähän avovettä seassa ja siellä se on niin kuin tyypillinen hauen oleskelupaikka. Siellä se väijyy kasvuston suojissa sopivaa ravintoa. No millä me saadaan se kala sieltä kalastettua? Jos me laitetaan tuo betoni, niin se on heti heinissä kiinni. Ja saman tien voi unohtaa, että kala siihen ottaisi. Nyt mä vaihdoin tänne tämmöisen Storm T-Bonein. Tuolla kuvassa näkyy rikattuna tuolla multiscrew-systeemillä, että siinä on 2 kolmihaarakoukkua rikattu kiinni tuohon. Tuollainen kuvassa oleva rigaus niin se, tai koukutus, niin se käy hyvin silloin, kun kalastetaan avovedessä. Tai se antaa semmoisessa kasvuttomassa vedessä. Mut kun mennään kasvuston sekaan, niin mä käytän tämmöistä isoa offset-koukkua. Ja
Koukutan sen niin, että toi koukun kärki on kiinni ihan tuossa selässä. Nyt tällä pystyy kalastamaan paitsi siellä vitaikoissa, niin myöskin ruovikon väleistä, tai suoraan ihan ruovikostakin. Se ei tartu kiinni. Ja tämä tämmöinen offset rikattu yhdellä koukulla, sinkkukoukulla rikattu jiki, näähän on muutaman vuoden ollut todella kovassa huudossa, niin käytetään sädien kanssa, ja nimenomaan sen takia, että pystytään sieltä kasvuston seasta kalastamaan. Se on monen kovan haukinimen salainen ase. Ne pääsee kalastamaan semmoisista paikoista, mistä ne Matti Meikäläinen ei pysty kalastamaan, ja tässä on se resepti siihen. Yksi ongelma niissä on ollut noissa offset-rikauksissa, ja se on se, että kun se rikataan tuommoiseen tavalliseen isoon sädiin, siinä on paljon kumia, niin kun hauki ottaa sen, niin se ei tahdo tarttua kunnolla. Se koukku on siellä piilossa, siinä on paljon kumia vastustamassa sitä, että hauki saisi koukun leukaperinsä. Tämä Storm Depone on muotonsa puolesta semmoinen, että on hyvin niin kuin lerppu, ja kun hauki ottaa tämän, tämä menee kasaan monella tapaa. Ja tämän tartuttavuus on, väitän näin, tämän tartuttavuus tämän hetken sädeistä on ylivoimainen, jos me kalastetaan sinkkukoukulla. Se on sitten eri asia, jos me rikataan kolmihaaroja, niin kuin tuolla kuvassa näkyvässä tapauksessa on kysymys. Ja moni pelkää tuota sinkkukoukulla kalastusta, haluaa sinne se stingeri esimerkiksi, etseen pelkästä yhtään. Vaan tämän ajatellut näin, että jos me sieltä 10 kalasta yhden saatan menettää sen takia, että siellä on vain yksi sinkkukoukku. Se ero on siis hyvin pieni loppujen lopuksi tuohon kolmihaarakoukkujen käyttöön. Niin mä voitan sen kumminkin moninkertaisesti sillä, että mä pystyn kalastamaan paikoista, missä tuolla kolmihaarakoukkujen käytöllä ei pysty kalastamaan. Eli mä saan paljon enemmän kaloja sitten kumminkin viime peleissä. Et sitä ei kannata liikaa pelätä, että jos ei se yksi koukku nyt tartukaan. Se riittää. Ja sitten on toinen hyvä syy myöskin. Mä itse ainakin kalastan tänä päivänä aika valikoivasti. Tarkoittaa sitä, että valitsen sen ruokakalan koon mukaan. Eli vapautan pienet ja vapautan isot ja otan sitä välikoon kalaa ruuaksi. Ja jos mä kalastan näin, niin tämä sinkkukoukku on siihen aika hellävarainen systeemi, koska se ei vahingoita haukea juuri lainkaan. Että se on yhdellä koukulla, se on nopeasti irrotettavissa, ja yleensä se yksi koukkukin on jossain leuassa kiinni, se ei ole tuolla missään elintärkeissä pehmytkuduksissa nielussa. No, tarvittaessa tätä T-boneakin, tämän uintisyvyyttä voi säätää. Laitetaan tuosta vähän pienempi, 15-grammanen lisäpaino tähän. Vieheen hahmo pysyy edelleen ihan uskottavana. Et siinä ei ole, niin monihan käyttää tässä korvikkeena päärynä painoa, mutta sitten siinä on semmoinen ylimääräinen roikkuva paino, ja se hahmo ei ehkä ole ihan sitä, mihin petokala on tottunut. Mutta tällä tuo hahmo pysyy ihan uskottavana, ja sitten pystytään sitä painoa nopeasti vaihtamaan jälleen kerran, riippuen siitä, että miten syvässä vedessä me halutaan kalastaa. Mites paljon mulla on aikaa? No joo. Sitten toinen, tai oikeastaan, joo. Piti puhua vielä muutamalla sanan spinnerbaitista ja sen kalastuksesta, koska nyt Stormilta on tullut tämmöinen uusi Storm Rips spinnerbait, ja sen etuna, lähinnä mitä mä halusin näyttää, on tämä rakenne. Siinä on tämmöinen kakslankainen rakenne, runkorakenne tässä langassa, ja tämä soveltuu nyt, kun nyrkki nenänpäähän myöskin näiden lisäpainojen käyttöön. Eli voidaan kalastaa, niin kuin spinnerbaitillä aika usein kalastetaan matalassa vedessä ja kasvuston seasta ja välistä, niin tällä päästään kyllä hyvin helposti. Yhdellä painon lisäyksellä pystytään kalastamaan myöskin syvemmistä vesistä, 3-4, jopa 5 metristä erittäin helposti. Ja that's it, mä oon aikani käyttänyt. Kiitoksia, että jaksoitte seurata.